Moikka moi yöruuan katsoja. Nyt Varsovan laulu piiloon, sillä tullinuuskijat seilaavat Paapuurin puolella. Jo yli 100 vuotta ovat kuunarit liplatelleet ankkurissa ravintola Salven edustalla. Nyt mennään katsomaan, löytyisikö meille merimiesravintolaan joku merikarhu tai merikarhutar, vai vieläkö ne on talviunilla. Nälkäistä ihmistä etsii hän. Morjes, onks nälkä? Moro. Onks nälkä? Ei. Morjes, onks nälkä? I'm sorry, what? Are you hungry? No. That's a shame. Morjes, sulla on varmaan nälkä. On. Onko? On. Lähtisikö sä meidän mukaan ravintola Salveen? Mä tarjoan. Ei kiitos. Miksei? Mä oon kauppaan. Ja niin? Hankkii nenäliinoja ja kurkkupastille niin? Ja mennä kotiin. Thank you. Miksi sä käy meidän kanssa syömässä siinä matkalla? Jos oot kipeä, niin ei tarvitse kokkaa. Totta. Mm. Mut mä oon... Kato nyt. Kyllä tää tästä hoituu. Lähde nyt. Ei. Tehdään Moon TV:n yöruokaa, tuota vallottavaa ohjelmaa. Ei. Eikö? Ei tarkoittaa. No sitten kun menet kotia, niin katot netti-tvstä moontv.fi, kaikki yöruokaa jaksot, niin näet miten, mistä jäät paitsi. Okei. Okay. Selvä. Selvä. Tämä tässä. Seuraava uhri. Onks nälkä? Ei. Okei. Okay. Ei sitten. Moro, onks nälkä? No ainakin tulee, jos tolla tavalla ryntäilee. Moro, onks nälkä? On. No, lähde meidän kanssa syömään. Ei. Ei lähde, niin ei lähde. Onks nälkä? Niin. Lähtisitkö meidän kanssa Salveen syömään? Syömään? Mä tarjoan. Voin mä lähteä. Lähdekö? Ei sinä mitään. Jippii, sinne siis niin kuin sutena paikalle. Mahtavaa. Morjesta. Tervetuloa yöruokaan. Mä oon Juho. Mä oon Joonas. Morjes Joonas. Onko sä käynyt ennen Salvessa? En oo itse asiassa. En oo. Okei. Okay. Tää on niin kuin ensimmäinen kerta. Oon pitänyt monta kertaa, koska asun tässä aika lähettävillä. No mut nythän se tuli todella hyvään kohtaan. Sä valitsit jo ruoan. Mikäs sieltä lähti ja miksi? No toi Hirvi Wallenbergin pihvi. Koska huomasin semmosia elementtejä, mistä tykkää. Eli pekoni, punasipuli, karpalokastiketta, peruspottumuusi. Sit siinä on hirveä tietysti. Niin, aika harvinainen tää hirveä meininki. Sen lisäksi tuli vähän tummaa olutta ja mulle tulee Salven silakat, joka on mainostettu klassikko. Joten mä käyn klassikon kimppuun, sä käyt hirven kimppuun. Sen lisäksi tässä menussa on tommonen alkuruoka. Osio, perusalkuruokia, sit kaloja niin kuin merimiesravintolaan kuuluukin, hyvä valikoima lihaa ja sit muutamia jälkiruokia. Musta tuntuu, että tällä mennään erittäin hyvin. Salven kotisivulla voi käydä kurkkaan listan ne, joita enempi kiehtoo. Sieltäpä tuli ruoka-annos. Miltäs, saiko sitä, mitä tilas? Kyllä näyttää todella hyvältä. Että on aika tuhti möntti hirveen lihaa tässä. Että. Joo. Ja perunamuusia, pekoni. Pekonia? Löytyy tuolla. Alright, hyvä. Ja marjojakin vielä siihen päälle. Tuo näyttää erittäin hyvältä. Samoin tää mun kaikessa yksinkertaisuudessaan sisältää siis silakoita ja perunamuusia. Ja näillä sanoilla me käydään kiinni näihin, koska mä en jaksa ainakaan enää odottaa, toi tuoksuu niin hyvälle. No niin, sinne meni hirvet. Mitäs siitä jäi niinku kielen päälle? No ei, oli hyvät marjat eikä hirvikään hassumpi ollut. Että tosiaan hirven möntti, niin... Kyllä niin kuin maha on täynnä ainakin. Että. Niin, että jälkiruoalle ei paljon tilaa jäänyt. Minkälaisissa oloissa ja minkälaisessa porukassa sä tulisit Salveen syömään? Tietenkin kavereitten kanssa, mutta tämä voisi olla ihan hyvin vaikka synttäreiden ohessa. Että niin kuin, että on kyllä aika tuttavallinen olo. Tai ilmapiiri täällä.
Se on kyllä ihan totta, että tää vaikka onkin niinku tavallaan legendaarinen ravintola, niin tässä on aika tämmönen välitön ilmapiiri. Mites sitten meillä on tapana ollut kysyä tällaista asiaa kuin yöruokapaikkana, niin paljonko antaisit tälle kouluarvosanan? Kouluarvosanan sanotaan 8. 8, kun siihen jää 2 pistettä parannettavaa. Mitä varten? Siinä on sellainen ruokalista itteen, koska muutenkin mereelävät on ollut vähän sellainen. Mutta lihojakin löytyykään jonkin verran, mutta ei ole oman tyylinen mesta. Okay, sanotaan näin. Hyvä. Tämä tässä. Kiitoksia vierailusta Muun TV:n yöruuassa. Ja sinä ja minä sen sijaan vielä kohtaamme. Tai sinä ainakin kohtaat minut, niin en tiedä kohtaatko sinä, minä sinua, mutta menen ulos ja kerron totuuden. Sinne meni silakat. Salve on koettu ja kyllä se kuunari on kannattanut lyödä parkkiin. Silakat oli hyviä ja todella konstailematon ja hyvä annos. Silakoita ja pottumuusia. Jotain näissä ravintoloissa on, joilla on tollainen pitkä historia, jota ei niinku sisustussuunnittelulla tai trenditietoisuudella saa. Se on se historian tuoma joku juttu, että niissä jotenkin tuntuu siltä, että asiakaskunnassa ja työntekijäkunnassa on jotain tietoutta ja ehkä kunniantuntoa siitä. Kallein ateria oli 30 euroa, kaikki muut pääruuat 20 euron tienoilla. Jonka lisäksi yöruokailijan tärkein tieto, eli aukioloaika, keittiö, on auki joka päivä aina 11 asti. Ainoastaan sunnuntai tekee poikkeuksen, jolloin keittiö on auki 10. Nyt seilaan uusiin maisemiin. Hyvää yötä ja hyvää ruokaa.